Vihdoin on koittanut se aika kesästä, että on aika lähteä vuosittaiselle roadtripille. Meillä on Seinäjoen kavereiden kanssa ollut tämmönen joka kesän perinne, että me otetaan auto alle ja lähdetään johonkin suuntaan vaan ajelemaan ja katsotaan mihin päädytään. Tänä kesänä meillä on sitten hyvin harvinainen tilanne, että saatiin nyt aikaiseksi järkättyä tämmönen pidennetty viikonloppu, joka tarkoittaa sitä, että voidaan sitten ajella vähän kauemmaksi ja on enemmän aikaa sitten niin kuin mennä ja nähdä. Mulla lähtee tunnin päästä juna Seinäjoelle ja meillä on huomenna sitten lähtö. Meillä on ensin työpäivä. Työpäivä pitää siinä aamulla tehdä ja sitten suunnataan kohti tuntematonta. Tässä vaiheessa sitä ei vielä tiedä kukaan, että mihin suuntaan me ollaan lähdössä, joten saa nähdä, että mihin se auto kuljettaa meidät. Seinäjoelle selvitty ja tultiin käymään vielä tämmöisellä ulkosalilla painaan pikku iltakymi. Sitten uimaan ja nukkumaan. Uimapaikalle selvitty, mutta täällä harmillisesti kerkesi tulla niin pimiä, että ei täällä voi enää hyppiä. Täällä olisi ollut tommoset hyvät kalliot, mutta tää nyt käy vaan nopea tommonen pulahu. Pulahus suoritettu ja täytyy sanoa, että oli kyllä ihan todella lämmintä vettä. Että ei toi niinku silleen kovin semmonen viilentävä uintikerta ollut, mutta oli hauskaa. Nyt pitää ajella puoli tuntia takaisin Seinäjoelle. Tää oli yllättävän kaukana. Mä ajattelin, että taisi ollut lähempänä, mutta olikin joku 30 kilsaa. Roadtrippi on nyt virallisesti aloitettu ja ensimmäisenä paikkana meillä on Grill Room. Käytiin tuolla syömässä. Se on voittanut viime vuonna vuoden burgerimestä palkinnon ja oli kyllä hyvät ruuat, että oli kyllä mavullansa. Tästä nyt sitten lähdetään jatkaa matkaa. Seinäjoelta lähdettiin, nyt ollaan Hankasalmella. Seuraavaksi lähdetään etsimään uimapaikkaa ja sitten johonkin yöksi. Netin välityksellä löydettiin tämmönen uimapaikka. Olikohan tää nyt Suonenjoella. Täältä löytyy kunnon uimahyppytorni. On taitaa olla 5 metriä, 7,5 ja 10. Joten lähdetään katsoa, että pystyykö tuolla vielä hyppiä vai tuleeko liian pimiä. Hyvää huomenta. Ensimmäinen yö takana reissua ja me päädyttiin kaikki nukkumaan tuolla autossa sitten, kun löytiin tämmönen uimarannan viereinen parkkipaikka, niin tuohon sai hyvin auton parkkiin. Ja sitten tuolla olikin hyvin nukkumatilaa, niin ei sitten jaksanut alkaa telttoja värkkäilee enää yöllä. Eilen jäi vähän tuo autoesittely ja muutenkin kuvaaminen vähemmälle, kun me oltiin niin paljon autossa pitkälti. Joten otetaanhan tänään nyt tämmönen pieni auton esittelyvideo, että millä me ollaan oikein liikenteessä ja vähän koitetaan enemmän saada materiaalia tästä reissusta sitten. Tästä nyt nopea matkailuauton esittely, mutta mulla on tämmöisellä isolla sprinterillä liikenteessä. Mä nukuin tässä ja sitten yksi nukkui tuossa ja sitten tuossa alla pystyy vielä nukkumaan. Tänne mahtuu ihan todella hyvin. Seuraavaksi vähän aamupalan tekoa ja mä tykkään siitä, että siellä tulee rahtisakka. ajeltiin tuolta meidän yöpaikalta Kuopion keskustaan. Täältä löydettiin tommonen uimapaikka, mistä löytyi kans 10 metrin torni, niin käytiin sieltä muutamat hypyt ottamassa. Nyt on sitten, ei ole vielä selvillä seuraava määränpää. Varmaan tuossa autolla vaihdetaan kamat ja ruvetaan miettimään, että mihin suuntaan Suomea sitä halutaan lähteä. Etelä-Suomi on sinällään, siellä suunnalla me ollaan yleensä pyöritty, mutta sinne on nyt on luvattu hirveitä satteita, joten se on vähän huono nytten. Mutta eiköhän me jotakin tässä keksitä. Varmaan ensin mietitään, että missä on joku hyvä ruokapaikka ja löytyykö sieltä uimapaikkaa läheltä ja lähdetään sitten sitä kohti ajelemaan. Ensimmäistä kertaa kävin tuolla Kuopion uimarannalla ja on kyllä niinku konseptina todella mukava. Tuommoinen tässä Ouluunkin, että olisi kunnon hyppytorni ja sieltä pystyisi sitten hyppimään vetteen. Niin olisi todella jees. Parin tunnin aikahyppy ja lähdettiin ajelemaan Kuopiosta itään päin. Tultiin Joensuun lähelle Liperiin.
löydettiin tämmönen hyvä pizzeria netistä, että tällä pitäisi kuulemma saa hyvää pizzaa. Täällä vaan keli alkaa kääntymään vähän ukkosen ja vesisatteen puolelle, joten pitää katsoa. Ei varmaan jäädä tänne suunnilleen liian pitkäksi aikaa. Käydään nyt syömässä ensin ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Näillä meidän reissulla toistuu hyvin monesti sama kaava, että me aina ajellaan hyvän ruoan ja uimapaikkojen perässä. Nyt ajettiin Kuopiosta kun lähdettiin, niin pari tuntia ajettiin tänne pelkästään vaan ton pizzapaikan takia. Ja täytyy myöntää, että oli kyllä varmaan parhaat pizzat, mitä on hetkeen syönyt. Nyt kun saatiin syötyä, niin nyt mietitään sitten, että mihin suuntaan me lähdetään. Täällä taisi pikkuhiljaa alkaa keli paranee, mutta vielä on toistaiseksi aika sateista ja ukkostaakin aika paljon. Äsken käytiin testaamassa Punkaharjun uimaranta ja oli ihan hauska. Siitä löytyi tuommoinen 3 metriä 5 metrin tasainen ja ei nyt jaksanut hirveästi mitään klippejä ottaa tai ei taidettu kuvata ollenkaan. Otettiin vähän tommonen rennompi uimakerta, ei tossa ollut hirveästi mitään uusia temppuja. Nyt sitten taas paku alle ja jatketaan matkaa. Jos on ikinä koskaan kattonut Bisonimafian videoita, niin tämä paikka pitäisi näyttää hyvin tutulta. Harmi vaan, että ei ole liania mukana, niin ei pääse hyppimään. On tää kyllä livenä paljon korkeampi paikka, mitä näissä videoissa näyttää. Täällä sitä ollaan Punkaharjulla. Punkaharjulla ei hirveästi ollut ruokapaikkoja auki, niin otettiin sitten auto alle ja tultiin käymään vielä Savonlinnassa syömässä. Ja en ole täällä koskaan aikaisemmin käynyt, mutta täällä on kyllä tosi siistit maisemat. Vielä ei ole tietoa, että mihin me asetutaan yöpuulle, mutta eiköhän se tässä vielä illan aikana selviä. Kello ei ole nyt, olisiko se joku vähän reilu 9 tai kohta 10. Ja tässä on vielä hyvin pari tuntia aikaa etsiä, että mihin lähdetään yöksi. Hyvää huomenta. Eilisistä klipeistä ollaankin aika matkustettu taas seuraavaa aamua. Yritettiin etsiä Savonlinnasta yöpaikkaa ja käytiinkin katsomassa muutamat eri rannat, mutta siellä ei oikein ollut semmoista paikkaa, mihin me oltaisiin haluttu jäädä. Päätettiin sitten, että lähdetään ajelemaan ja siitä jostakin muualta vähän rauhallisempi ranta. Lähdettiin Savonlinnasta Mikkeliä päin ja sitten Mikkelistä parikymmentä kilsaa metikköön, niin täältä löytyi tämmönen kiva ranta. Aika rauhassa täällä jossakin keskellä mettää. Niin täällä nukutti oikein hyvin. Syötiin tuohon autoparkkiin ja kello oli varmaan joku 2, kun me lähdettiin sitten nukkumaan. Nukutti kyllä taas oikein hyvin, että viime vuosien verrattuna meillä on yleensä ollut teltat mukana. Niin teltassa se nyt on aina vähän, kyllä se nukkuu, mutta tuolla autossa kun on kunnon patja, niin siellä nukkuu tosi hyvin. Se on kyllä nyt niin ollut semmoinen iso upgrade tähän koko hommaan. Keli täällä on vähän huono tällä hetkellä. Vähän sateilee pilvistä. Ehkä 20 astetta lämmintä, vähän ehkä alle. Seuraavana olisikin sitten keksiä, että mihin me tästä lähdetään. Lähdetään varmaan jonnekin tuonne Turun suuntaan liikkeelle. En tiedä mennäänkö ihan Turkuun asti, mutta se nyt ainakin niin kuin suuntana olisi semmonen. Sillä pitäisi olla hyvät kelit. Olemme saapuneet Lahteen. Tää on vaan tämmönen pieni välipysähdys, koska täälläkin sattuu olemaan uimaranta. Keli täällä ei ole kovin kummonen, että täytyy sanoa, että ei ole kovin semmonen uimahyppyfiilis, mutta käydään otetaan pari volttia tuolta alas ja jatketaan matkaa. Yhdet hypyt ja matka jatkuu. Kerran aikaisemmin käynyt tuolla JJ:ssä syömässä ja oli kyllä juuri niin hyvä kuin muistinkin. Kun suosittelen käymään, jos tänne Salo eksyy, niin on laaturuokaa. Nopea aikahyppy Raumalle. Ajeltiin tänne Turun kautta. Ei oikeastaan suoraan reittiä ajettiin, 1 vessatauko siinä oli, mutta ei hirveästi muuta näytettävää. Interwebsiä tuossa kerettiin selata matkalla, niin täältä Raumalta löytyi maa-uimala. Ja täällä on nyt viimeistä kertaa tälle kesään, niin maa-uimalassa tämmönen niinku joku yötapahtuma. Eli se aukeaa nyt 9:30 ja menee 1 kiinni. Ei mitään hajua mitä tuolta löytyy, mutta ainakin tuosta taustalla heti näkyy hyppytorni, joten toivotaan, että sinne pääsis. Lippuihin kuuluu myös minigolfi, pitää katsoa, jos sitä kävis pelaileen. Ja nyt vaan niin toivotaan, että tuolla on hyppytorni auki myös tuon ilta-ajan, koska olisi mukava päästä hyppimään tuonne torniin ja samalla päästä pesulle ja saunomaan ja vähän rentoutuu. Niin paljon ajettu nyt putkeen autolla, niin pitää katsoa mitä siellä on. Ja olisi myös mukava, jos sinne saa puhelimen kuljetettua, niin saa kuvattua sitten klippejä. Joten katsotaanhan mitä sieltä löytyy.
maa-uimala olikin farssi. Siellä oli hyppytorni, mutta kuulemma uima-altaassa oli liian vähän vettä, joten ei saanut hyppiä. Ei me sitten menty sinne. Joten suunnitelmiin tuli nyt vähän muutoksia, ei tiedä mitä tehdään. Mutta sovittiin semmonen, että huomenna otetaan nokka kohti Poria. Lähdetään Porin maa-uimalaan, niin siellä saa sitten hypittyä ja uitua vielä ja saunattua. Olisi tuossakin sauna ollut, mutta mennään huomenna sinne Poriin ja katsotaan mitä tapahtuu. Positiivisena puolella tuossa oli kuitenkin se, että käytiin tuossa rannalla käveleen, niin sieltä löytyi ulkosali. Ja siellä sai hyvän reenin päälle. Meni Raumaan sen verran pahasti motivaat, että ajettiin suoraan Porin Yyteriin ja tänne parkkiin ja jatketaan sitten huomenissa. Ja hyvää huomenta. Nukutti kyllä hyvin. Tuolla on siis todella hyvä nukkua tuolla autossa. Laitettiin joskus 2 aikaan nukkumaan ja herättiin 12 aikaan, niin semmonen hyvä 10 tuntia unta. Nyt tässä pikku aamupala ja otetaan semmonen rauhallinen aamu ja sitten lähdetään kohti Porin maa-uimalaa. Olipa freesi käydä pesulla ja naamakin helottaa ihan punaisena, kun otettiin kunnon löylyt saunassa. Tuolla oli vähän liikaa porukkaa, niin ei sillä oikein uskaltanut kuvata mitään sen ihmeellisempiä temppuja, varsinkaan sitä ykkösponkulta. Jäi nyt klipit aika vähälle. Jonkun verran kiskottiin muutama temppu siinä ja sitten otettiin vaan vähän rennosti. Nyt sitten nokka kohti pikkuhiljaa takaisin Seinäjokia päin tuo sunnuntai. Ja reissu loppuu tänään, joten katsotaan mihin matkan varrella vielä pysähytään syömään ja sitten takaisin Seinäjoelle. Nopea kotipizza nassuun ja sitten matka jatkuu. Sen verran nälkäinen oli unnin jäljiltä, että en kerennyt edes videota nappasta ruuasta, kun se oli jo mahaan pohjalla. Mennään nyt näillä, mutta oli kaikin puolin hyvä kotsonen. Nyt sitten vielä viimeinen puristus kohti Seinäjokea. Tästä on joku pari tuntia. Sittenpä se alkaakin olla reissu taputeltu. Noin vain on saavuttu takaisin Seinäjoelle ja reissu saatu onnistuneesti päätökseen. Reissun kokonaiskestohan oli 4 päivää ja mitähän meillä tuli kilometriä. Olisiko niitä ollut joku reilu 1700. Että kyllä me aika hyvin kerettiin kiertää ja oli kyllä nyt tosi mukava verrattuna viime vuosiin, kun oli pidennetty viikonloppu. Niin se oli se yksi lisäpäivä, se antoi niin paljon enemmän sitten aikaa ja mahdollisuuksia mennä vähän paremmin. Kelitkin osui sopivasti kohdalle, että ei tullut vettä, vaikka vähän aluksi siltä näyttikin, että koko Etelä-Suomessa sattaa vettä, niin nyt osui hyvin kohdalle ja oli aurinkoista ja lämmintä. Kuten ehkä videostakin näkyy, niin hyvin pitkälti mentiin niin kuin ruokien perässä ja uimapaikkojen perässä, mutta niin ne yleensä on topannut meillä menemäänkin, että on ollut kyllä oikein mukava sen puolesta. Että me käytännössä mennään sinne, missä on hyvää ruokaa ja pääsee uimaan. Mukava reissu, mutta kyllähän ne aina mukavatkin reissut vaatii vähän veroa, että nyt on aika väsähtänyt olo. Aika paljon me istuttiin autossa, en tiedä kuinka monta tuntia tuossa nyt reissun aikana tulee yhteensä, ei otettu mitään laskua siitä. Mutta ei mulla oikeastaan muuta kuin, että kiitos, että oot seurannut tätä meidän koko kesän kohokohtaa, eli roadtrippiä. Ja me nähdään taas ensi videossa.